Nyt mennään loppumetreillä, oikeastaan parhaat ajat edessä varmaan tietyllä tavalla, että työt on valmiit. Kontti on lähetetty Englantiin. Pikkuviilauksia on vielä monta pientä asiaa, mutta tavallaan ne kaikki päätökset on tehty ja nyt jos osaisi, niin voisi niinku huokasta, mutta ei osaa kyllä. Kukathan on siis aivan ihania, mitä mä oon sinne valinnut ja ne työt on ihania. Esimerkiksi se metsätyö, siinä on niin valtava määrä kukkia, että mä joudun olemaan tosi pikasitoja siinä. Mutta sen mä oon niinku harjoitellut silleen, että mä osaan unissaan, mutta sitten taas joku, esimerkiksi se pöytä, niin siinä on vähän semmoista fiilistelyvaraa. Ja sitten taas se morsiuskimppu on niin pieni, että voi tulla helpostikin, jos mä sitä vielä enemmän treenaisin, niin ehkä semmoista jopa ylitekemistäkin. Mua jännittää eniten varmaankin ehkä aika vähän, että saaks mä tehtyä kaiken, minkä mä haluan siinä annetusajassa. Totta kai sitten se jännittää, että kun materiaali tulee sinne suoraan, että onko se sitten, kukat on aina kuitenkin, kun ne kasvatetaan Hollannissa, niin erilaisia, että onko ne oikeat lajikkeet. Ei mua oikeastaan muuten jännitä, että tässä on niinku ollut jännitystä tää koko 9 kuukautta ja nyt sitten vaan mennään niinku nauttimaan siitä tilanteesta. No totta kai mä lähden tavoittelemaan maailman mestaruutta ihan selvästi ja tämä loppuaika niin otetaan ihan rauhallisesti ja kerrotaan vähän niitä varmasti tekemisiä ja pikkuhiljaa vastoin tapoja niin aion pakata matkalaukun etukäteen. Vähän semmoista rennosti ottamista ja henkistä valmentautumista.